Syöttäminen saattaa olla tärkeä lentopallotaito. Suuri osa joukkueista harjoittelee sitä aivan vähän, usein ihan viimeisenä harjoituksen loppuhetkellä, kun ollaan jo väsyneitä, eikä sittenkään kauhean pitkään. Syöttöharjoituksia kannattaa laittaa harjoituksen alkuun ja sinne väleihin, pienissäkin palasissa. Se auttaa oppimista ja edesauttaa tämän taidon hallintaa sillä tavalla, että me voitetaan otteluita. Ja nyt me puhutaan tässä kahdesta eri syöttötekniikasta. Ensin on hyppyleija, niitäkin on erilaisia. Me opetetaan niin sanottu kahden käden heitto, 4 askeleen hyppyleija ja 4 askeleen hyppysyöttö. Eli jos puhutaan tästä hyppyleijasta ensin. Nyt oikeakätinen pelaaja, me halutaan, että pallo on molemmissa käsissä. Meillä on oikea jalka hieman tuossa vasemman edessä. Ja ihan samalla tavalla kuin iskulyönti ponnistuksessa ja hyppysyötössä, niin me halutaan kiihdyttää vauhti 4 askeleella. Otetaan 2 askelta, me heitetään ja meidän kädet jää tänne ylös. Ne ei tipu enää täysin alas ja uudestaan hae sieltä vauhtia. Vaan meillä on pallo oikea jalka edessä, molemmissa käsissä. 1, 2, heitto. Ja se pallo jää tänne meidän eteen ja me lyödään se siitä meidän edestä. On tosi tärkeää kiihdyttää ja saada kova kontakti siihen palloon. Sillä hetkellä, kun se heitto alkaa just putoamaan, se on ihan vähän pudonnut, on paras hetki lyödä siihen palloon. Käden kannalla, keskellä kämmentä, pelailla on hieman erilaisia kontakteja, mutta sillä tavalla, että se kontakti on kova. Jos kontakti on hidas ja pitkä, se pallo helposti seilaa yli. Ja me halutaan, kun me syötetään, että meidän rintamasuunta on siihen meidän syöttökohteeseen. Eli joku sanoo, että älkää kattoko sinne, mihinkä syötätte, että hämätään vastustajan. Todellisuudessa jokainen hyvä vastaanottaja odottaa saavansa pallon. Ja ihan ok, jos me katsotaan tälle kenttäpuoliskolle, meillä on edelleen siinä puolet kentästä sillä samalla rintamasuunta-alueella, mihin me voidaan syöttää. Eli haastetaan se vastaanottaja ja halutaan syöttää johonkin sivuun hänestä. Tosi tärkeää sen syötön tehokkuuden kannalta, sen voiman kannalta, että meillä on rintamasuunta siihen kohteeseen, sille alueelle, mihin me halutaan syöttää. Lähdetään katsomaan.